Tervetuloa! Hyvää joulua! Se pistää joulua. Mä olen tässä katsomassa vanhoja kummelipätkiä YouTubesta ja ajattelin, että nyt tänään olisi ihan hyvä päivä tehdä videostia. Nyt kun on kamera ja kaikki. Kumminpäin. Tänään ajattelin, että me tehdään kuule vanhoja kunnon joulutorttuja. Ja me tehdään ne yhden suomalaisen mestarijukin reseptillä, koska niinhän se pitää tehdä. Mulla on tosiaan uusi, tai no ei se uusi ole, mutta minulle uusi kamera. Ei siinä, lähdetään tässä leipomaan, eikö vaan? Annetaan kummelit ja soija siinä taustalla. Ne on hyvä olla siellä. Tervetuloa valintojen maailmaan. No niin, tervetuloa tänne meikäläisen köökin puolelle. Meillä on käytännössä kaikki mitä me tarvitsemme. Meillä on luumarmelaadi, siis luumhilloa. Ensiksi ennen kuin mä aletaan niitä valmistaa, niin meidän kyllä laittaa toi uuni 200. Sen verran muutetaan reseptiä, että me ei vielä laiteta uunia päälle. Ihan vaan kun sähkö kuluu saatana. Toissa taikinapyörää, millä mä teen tähän sen torttusysteemin, kun on tämmösiä levyjä. Voi morjes, mulla pitäisi olla taikinapyörä, mutta ei ole! No en sano mitään. Kittele, niin mä tein sitten pizza tällaisella pizzaleikkurilla. Kun ei oo... Toinen poikkeus reseptiin. Älä niillä huoli siitä, että ei ole taikinapyörää. Pizzaleikkuri toimii kanssa ihan hyvin. Mulla ei ole kumpaakaan. Mutta et sikäli nyt tämmönen ihan päin helvettiä, kun ei, siis resepti muuttuu ihan täysin. Me ei laita uunia päälle. Mulla ei ole pizzaleikkuria. Voi jumala. Aletaanhan kuule tekemään näitä hommia. Pizzaleikkuri! Että nyt lähdetään Veitsi. yhtään mitään, vai meneekö tää ihan lapaseen? Menee. Tää menee ihan lapaseen. Ei mitään tää. Ei tästä mitään tule. Ihan oikeesti tästä ei vaan tule. Moneen kertaan tän systeemin, että minusta ei leipuria tule. Ei sitä kirveelläkään tule leipuria. Näin se vaan... Noin. Nyt katsotaan tarkkaan. Ja tosiaan, nämä pitäisi varmaan tästä keskeltä leikkaa, jos niinku oikeita torttuja tehdään. Mut koska me tehdään justiin niin kuin niillä keskeen, niin ei missään nimessä leikata keskeltä, että tulee se oikean kokoinen, vaan tehdään tämmöisiä saatana isoja. Eli se leikkaa ensimmäisen kulman tuohon keskelle asti. Sitten se siirtyy tänne seuraavaan nurkkaan ja se leikkaa sen tänne asti. Ei mulla ois hajuukaan mitä mä nyt oon tekemässä. Joo. Mä nyt jotain teen. Kyllä. Oho, leikkaa se vielä nämä kaikki kulmat. Katsotaan tuleeko tästä mitään. Mä teen nyt jotain. Tää menee sitten semmoiseksi kun tää menee ja ei voi mitään. Noniin, tää meni tämmöiseksi. Noniin. Aika lähelle saat. Tää alkaa mennä ihan hyvin. Kerta kaikkiaan tuu mitään, kun taikinapyörä puuttuu. Niin se on siitä vitun taikinapyörästäkin. Oi vitsi, voi vitsi kuule. No, taittele nyt. Miten tästä saa joulutortun sitten? Tästä saa ihan hyvin joulutortun. Voi elämä, mä heittäisin nää Nää on jo aika erillään, mutta ottaa vähän erottaa. Mulla jäi tosta keskeltä vähän. No se pistää tuolta. Nämä tuonne keskelle. Noin. Eikö sä laittu tuolta alta vielä kanssa? Joo. Jotenkin tälleen se meni. Se nyt harmi ei näyttänyt tuossa silleen kunnollista. Otetaan seuraava potilas. Ja tosiaan aina vaan tästä läpi leikataan. Tääkin meni tämmöiseksi. Siis se on helvetin kumma homma, että jos tekee ensimmäisellä kerralla ja menee vähän väärin ja sitten toteaa, että tämähän meni päin helvettiä, niin voiko siinä olla oikeasti niin yllättynyt sitten siitä, että jos sä teet tokalla kerralla ihan samalla tavalla, niin se menee yllättäen ihan samalla tavalla päin helvettiä. Ei tule tekijää, musta ei tule tekijää. Ei. Mä olen syöjä. Mä en oo tekijä. Se on hyvä, musta ei tule tekijää, mä oon syöjä. Miten tästäkin nyt teet? Mustakin tulee syöjä, mä oon aika hyvä syöjä, kieltämättä. Näytän ne, ota kädet vähän pois. Noin, morjens. Okei, mä taisin nähdä, se laittoi tuon tuonne myös. Ja voi piru tää levis kun jokisen evää nyt. Jotenkin tälleen mun mielestä. Jos mä nyt tulkitsin tuota silleen oikein. Jotenkin tälleen. Tää on seuraava. Nyt voidaan laittaa uuni päälle. Kun mulla on just oikea määrä näitä, mä sen verran kuitenkin laskin etukäteen, että se tekee 5 näitä, niin mulla on just 5 näitä. Mun olisi pitänyt säästää yksi tämmönen kokonainen levy siihen, että mä näytän
niille, jotka sitä ei tiedä, miten tuo nyt silleen oikeasti tehdään, koska kyllä minä nyt hyvänen aika teuruttuja aikoinaan tein. Mutta mulla ei se taikinapyörä ollut. Niin se ei oo sitä taikinapyörä hyvänen aika kiinni. No ei tästä. Voi varsin. Tämmöisiä näistä nyt sitten tuli. Mulla olisi pitänyt varmaan ottaa kuva niistä siinä peilillä ja verrata sitten siihen sen Niilon Instagram-kuvaan näistä. Ei muuta kuin varmaan sitten ääntä kohti niin sanotusti ja väuulua. Nää tosiaan, no ne. Loppujen lopuksi näähän maistuu ihan joulutortulla. Miettikää sitä. Ei siihen paljon tarvitse. Tässä sitten taas muistuu vähän mieleen se, että mä en oikeesti edes hirveästi pidä joulutortuista. Tai siis, ei ne pahoja oo. Mä oon vaan, mutta no mä ehkä näihin luumuihin lohässäköihin vähän jo kyllästynyt aikanaan, niin hyvä vaan. Haluatko maistua? Ole hyvä. Maistus varmaan sullekin. Taikinaltahan tää tietysti maistuu. Aika pitkään. Ehdottomasti saa niinku vähintään 25. Nyt on sen verran monta joulutorttua, että näitä riittää pääsiäiseen asti. Kyllä mä sen verran sanon. Kannattaa kokeilla. Kannattaa kokeilla näitä reseptejä. Niin kuin Niilo aina on sanonut, että noita reseptejä saa koittaa. Ja nyt me koitettiin. Ja tämä on ihan suorastaan jouluklassikko. Ei siinä mitään. Oikein hyvää joulua kaikille. Kaikille katsojille ja niillekin, jotka ei katso, niin nekin saa kyllä hyvää joulua. Näin kuvia tunnelmi täältä.